tänään mä teen videota. Tietysti minä. Elikkä pitää laittaa hiukset näin. Okei, eli tänään mä näytän mun ostokset. Eli on yksi ainoa juttu, jonka mä ostin näistä oikeastaan, mä en muista. Mut eilen mä kävin H&M:llä, Kuupuksilla ja ja Seppälässä. Eli mä näytän niitä ostoksia. Mä laitan nyt ne H&M:n bussiin, koska ei ollut niin paljon. Mä näytän nyt mitä mä ostin. Eli ekana kauemmas. On tää paita. Tää on tällainen tavallaan kuin liito-orava paita. Tällainen. Tässä on tällainen tiikeri. Sitten farkut. Tällaiset farkkusotsit. Että täällä on lahkeessa tällainen kääritty ja pikkutaskut. Ja nää on niinku nappi. Sitten. Ja nää on ostettu H&M:ltä. Tämä. En mä voi kertoa mistä mä on ostettu, koska teikkohan minä ostan sulle näitä. On ollut samanlaisia. Tällainen ihana paita, missä on ruusuja. Tää on niinku tällainen peruspaita. Tai nyt ihan peruspaita, mutta melkein. Tällainen on hajuisesti. Se on tällainen. Ja. Wow! Tulipa paljon. Lisää sortseja. Koska sitten kun on kesäloma, niin varmaan on niinku aika paljon niinku aurinkosta vattu. Tällaiset vettereät venyvät housut. No on tällaiset leopardipanteri, mitkä liian. Ai niin, mä unohdin kertoa maksut, paljonko mä maksan. Eli tää maksaa 6 € nämä housut. Ja sitten ainutlaatuinen koko asu. Ja tää maksoi 13 €. Viimeiseen, mikä mä ostin itse. Viimeiseen ihanimpaan. Tää ja tää on nyt niin ihanimmat. Laitan vaikka nää napit ja nämä kiinni. Listaan nyt mun päällä. Mä osaan laittaa nappia kiinni. Tämä on ongelma, että mä en saa enää nappia kiinni. Napit on niin vaikeita. Okei. Tällaiset ihanat mustat farkut. Ei tahame. Tää on tahamelta. Entäs jos tää on häne? Okei, nää on farkut. No niin ihanat. Nää maksuu. Siinä oli kaikki mun ostokset. Nähdään ensi jaksossa tai ensi videossa. Kertokaa mulle, mitä peliä mä voisin pelata. Niin mä voisin toteuttaa sen pelin, jos te haluaisitte. Nähdään joskus huomenna tai tänään vielä. Tai vuoden päästä. Nähdään.